kaikki, tää on Driftgame 15 ja täällä vieraanamme on... Morjens. Kerro... Tinex. Joo, sulla on se ihme Gripperi tausta, jos aukeaa Tinex. Kyllä. Haluatko sä ottaa sun videossa? Joo, kyllä mä voisin tän kameran tästä ottaa. Oho. Ees. No niin, tosiaan. Me ollaan täällä videolla tekemässä Drift Kings pojun kanssa. Drift Kings 15 löytyy YouTubesta. Moi. Eikä tuolta. Mitäs me sitten tehdään? Ota joku random vlogi näköjään. Random. Okei. Apua! Auttakaa, me ollaan keskää metsää. Ja hetki tuo talo. Ketään ei näy. Mun käsi ei mennä yltöltä. Oho, tuli viesti. Mennä paljon parempi. Toivottavasti tästä tulee hyvä video. Ootapa. Olla. Me ollaan metässä. Haluatko kertoa mihin tätä mettää me ollaan käytetty? Mun käsi puutuu. No joo, me ollaan käytetty semmonen tosi ilkeisen homma, eli airsoftaamisen ja tää yksi vaan jo ees. Haista paskaa. Eikä airsoftaamiseen. Mun käsi puutuu. Ei. Mulla on noin mahdollinen. Ai. Käykö tiukillekin? Harvaa. Käy. Joo. Mä sou. Joo, mä sou. LOL. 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 Mitä tää on? Mä tiedä. Me siis airsoftata täällä metässä. Toi, minä ja muitakin. Toi on random mettä. Random metsä. Päästään häirikkö. Joo, ja mä ajan mopolla täällä. Siksi tää varmaan haiseekin niin mopomasella. Ai, että mun käsi uupuu kyllä tosi paljon. Haluatko esitää sun puhelimessa, että millainen se on? Se on tämmönen vähän väpäättävä puhelin. Huawein. Joku Huawei. Sulla on Samsung. Se on aseen nelonen. Tavatkaa heidät. Olkaa mukavia heille. Joo. Toinen käsi puutuu hienoa. Mulla nyt ei oikeastaan mitään tässä ole piettää. Käykää, tilatkaa tuo. Ja tuo tietenkin. Tuo siis. Drift Kings 15. Drift Valley Kings Meidän kanavalla 15. Siis meidän. Nääkö itse? Meidän kanavalla siis on 2, mutta oikeastaan 3 pitäisi olla, mutta 1 ei osaa. Ai mitä? Meidän kanavalla kun saa 2 poikaa ja 1 tyttö video kuvaa. Ja 1 ei osaa. Niin se tyttö ei osaa. Voi. Pullame! Elikkä teitä on 2, Niin. 3, Ja sun kanavalla 1. Eikö se ole hyvä? himmeet. Olen yksinäinen. Mut okei. Mitä sä katot tolleen? Toivottavasti näette minut. Toivottavasti näette tämänkin. Toivottavasti. Mut No. joo, mä olen tässä varmaan pieniä melusia, kun tuolla pikkulapset huutelee. Nyt mun serkut. Aha! Sehän pistää. Hänen pikkuserkut tuolla hiukan tramppikseen jossakin. Me luoja etsiä tuota syyllistä rosvoa. Menin pakoon. Mut joo. Mun videota tää on ainakin ohi. Kiitos, tilatkaa, tykätkää. See ya!